Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja jatketaan Tropico 6. Tota noin, mikäs meillä oli viimeksi edellisen jakson lopussa ongelma? Paul Skyscraper. Okei, selvä. Mikä meidän ongelma oli viimeksi, joka pitäisi korjata? No lähinnä se, että meidän pitäisi tehdä hitosti rahaa vai? Eli juu, Modern Nisais Mansion on, ei tätä toista oikein voi tehdä. Onko meillä, siis pakko niitä mansioneita on olla jossain, jos se antaa tuon täällä. Joo, ja kapitalist. Mitä? I will deliver an amazing speech. Mikä olisi job happiness vaikka? Se koskettaa about kaikkia. Kaikkien kannatus on aika hyvä. Hetkinen muuten. OPS. Juu, check. Religious. Me rakennetaan niille uusi katedraali. Syytetäänkö jotain? Ei syytetä ketään. Eikä... Ei luvata mitään. Miksi noi on muuten... Okei, tässä on tommonenkin yläraja, että ei saa enää ilmeisesti 70 jälkeen tehdä lupauksia. Okei, joo. Eli mennään noilla. Sitten rakennetaan katedraali, joita on... Tuolla on yksi, kaksi... Onko täällä korkealla? On sielläkin yksi, joo. Ja tässä on toi shopping mall. Voitaisiin niiltä vähentää työntekijöitä näköjään. Onko täällä? Täällä on hyvin asiakkaita, joo. Vacant homes. Okei, tää talo tuhotaan vaan heti edes, katsotaan missä se on. 11, liian pienellä käytöllä. 9, se on tossa. Vois täällä modernisoidaan sekin tommoseksi suuremmaksi. Okei. Okay. Yritetään sillä lailla, että nyt kaikilla olisi niin kuin koti, mutta täällä ei olisi tyhjiä asuntoja niin kuin oikeastaan missään. Me tuhotaan toikin. Siinä on vieressä ehkä vähän tilaa. Ei tarpeeksi. Sähköpula. Mitenkäs me se ratkaistaan? No meillä on aika lailla yksi... Kun eihän näillä ollut siis suurta eroa, että miten tuota tuotetaan tuota sähköä näillä. Laitetaan tuohon toinen aurinkovoimalla ja eiköhän sillä selvitä taas jonkin aikaa. Hitto, meillä on muuten kottonia aika paljon täällä ja mä luulen, että ne kaikki on niinku kiellettyjä eksportteja. Kun jalostustoiminta on ollut ykkös sijalla meillä aina. No? Visit. Ai niin, tässä on toikin, että El Presidentellä on hahmo, jolla voi mennä vierailemaan noihin rakennuksiin. Mutta mä en tehnyt sillä koko pelin aikana mitään, kun mä en muistanut, että se on yleensäkään olemassa. Kai nämä on kaikki hyviä. Mitäs tää creameri? Joo, laitetaan sinnekin toi yksi työpaikka ja... Tää on vähän tämmöstä, mä modernisoin näitä tehtaita tästä vähän sen, että... Mitä? Joo, kaikki vaan tommosetkin päällä. Additional in stock for corn and produce plastics out of corn. No okei, miksei. Jos sitä on ylimääräisenä. Tosta modernisoidaan toi talo.
Jaa, se on heti täynnä, että kyllä niin kuin kysyntää riittää. You're not terribly popular with my friends, Presidente. Legalized substances. Hyväksytään se. Ai niin, mitäs tää El Presidente toimi muuten sitten? Onko se... Joo, select El Presidente. Ja visit... Mikä building? Nimenpäsy. Joka on... Mikä on USA? Tuolla se on toi... Tossa kohtaa, okei. Okay. El Presidente, visit building. Ei tolla napilla. Otetaan uusiksi. No niin, nyt. Nyt se lähti vierailulle. Election is a landslide, Presidente. The metaphorical kind. Okay. The kind that accidentally reduces the size of the workforce. Niin täällä on joku toi workshopikin. Income. Nää luvut on jotenkin vähän niinku... Ei kun niin. Ei kun mut tois. Niitä viedään ulkomaille. Eli se ei voi olla siinäkään, että jos joku rakennus tuottaa niin kuin meidän omaan käyttöön tätä tavaraa, niin... Niin. Perfect tourist ratings. Otetaan se tällä kertaa. Hang gliding. Modernisize apartment. Tehdään sellainen temppu, että rakennetaan apartmentti toho. Ja modernisoidaan se sitten. Tällä kertaa. Hang gliding. Mä en tiedä, miksi noi tykkää tästä. No niin paljon. Skyscraper near... mikä noitten on? Se on tämä. En mä tiedä, vittiinkö noitten... Noitten kanssa nyt niin paljon sitten tuossa jaksaa pelleillä, että... Trade. Onpas taas surkeita. Electronics, mä en tiedä, ei varmaan tuoteta edes niitä. Sikareita. No tehdään pikkusopimus. Ei siis, jos on näin surkeita sopimuksia, niin otetaan se. Se on kyllä kaikilla muilla miinus 2 ja sille +5. Ah niin, ei kun 10 sille, miinus 2 muille, että... Joo. Enpä tiedä. Nämä modern apartmentit on suosittuja näköjään. No niin. Joo, konservatiivilta vähän tukee. Okei, mikäs teillä on tilanne? Iron. Mitä tossa lukee? Allow processing. Okei. Elikkä nämä varastot onkin ollut vähän niin kuin jumissa. Ai, täälläkin on joku varasto. Mä luulen, että tänne piti aikanaan tehdä tää niin kuin cotton. Tropical is attacked by USA. No niinpä tietysti. Ne muuten hyökkää oikeasti voimalla. Siirretään kaikki joukot sinne. Genome sequencing. The future of healthcare or a billion-dollar scam for American pharmaceutical corporations. Canal Uno suspects you already know the answer. Okei, ne voitettiin. Niin, warehouseit. Allow processing ja... Mikä se toinen on? Wool. Allow processing. Vitsi, jos tää on ollut oikeesti niinku tämmönen...
Tää on uusi rakennus, mä en koskaan käyttänyt tätä. Mä en tiedä missä milloin toi on päivitetty tähän peliin, mutta... Joo, elikkä niin. Tää on kyllä kummallista, että tää rapper niin kun ei millään vaan meinaa riittää, vaikka meillä on ihan mielettömästi täällä tuotantoa jo. Apartment. Mitä jos modernisoidaan niitä ja on meillä sähkö. Okei, täällä ei ole kysyntää nyt. Modernisoidaan sekin. Tuleeko sinne ketään? En tiedä, mutta tolta loppu sähkö. Okei, demolish. Fast food jointteja tällaisia. Dokista loppunut. Okei, nyt maksetaan niille hemmetisti palkkaa. Se on tämän saaren jälleen kerran näitä perushommia. Niiden pitää vaan toimia. Ja siellä näköjään pientä ongelmaa, että... Ei, mutta chivalry. Se ei ole ongelma. Mutta täällä varastoidaan paljon tuollaista kamaa, joka pitäisi viedä näihin varastoihin. Jos muutetaan tosta hetkinen. En mä tiedä. Kännykkä muistuttelee asioista. Cotton. No niin, nyt tänne varastoon on tullutta cottonia oikein kivasti. Sinne ei voi laittaa tuplakottonia. Okei. Plastics ja gold. Hei, täällä tuotetaan elektroniksia, kyllä. Ja furniture. Mä luulen, että tuolla puun tuotannossa on pieniä ongelmia. Jos tosiaan noi metsät, mitä täällä on käytössä, niin ne on aika ankeita näköjään. Että mitä jos laitetaan 2 uutta lokkinkämppiä tonne oikein metsän keskelle ja esimerkiksi tämä poistettaisiin. Eiks täällä on vähän niinkun... Poistetaan vaan kysymättä mitään. Sama juttu. Tässä on muutama puu käytännössä. Noin. Sinne sitten. Toivottavasti sinne tulee työntekijöitä vaan. Sanoisin, että ei kovin houkutteleva paikka tollain. Työpaikalle näköjään. Uneducated. Joo. No, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Onks meillä käytettävissä se... Tämä Diplomatic Super Party. Edict has cooldown of 5 years. Toi pitää aina muistaa, kun se tulee. Toi on ihan niin kuin hemmetin hyvä. 20 tontulla saa 20 suhteisiin lisää jokaiselle supervallalle. Aivan loistava. Ja pyydetään nyt audienssikin, koska ei meillä näköjään hyvin ton maineen kanssa. Can we talk about Aquapark. Joo. Remember the story of the man who built his traditional. No ei hemmetti, olisiko tuolla brokerilla mitään noille? Nothing illegal. Well, nothing that can be proven to break any laws. Näihin menee pirusti rahaa.
Okei, eli vanijuus. Käytetäänkö se tähän? Vai tähän? Aquaparkki voidaan rakentaa. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja se on... Ai se on perus. Niin joo, tätä turistipuolta muuten ei koskaan ruvettu kehittämään, että... Must be rich or better. Well off or better. Mitä jos laitetaan tuohon... hotellia. Oho, no ostetaan sekin. Oikein tuollaista joka taso hotellia tuohon. No en ihan joka taso. Beachville. Laitetaan semmosiakin pari. Päätä turistitoimintaa sinne. Oho, tuo ei käy kukaan. Joo, konservatiiveiltä. Näillä asunnoilla on kysyntää. 704 megawattia, jos kaikki niin kuin päivittäisi. Increases efficiency 25%. Eli housing quality 48. Mitä tapahtuu, jos sinne laitetaan sähköt? 58. Ja kuluttaa niin kuin 32 megawattia, niin mä en sano sitä kovin hyväksi diiliksi välttämättä. Ai niin, raidit muuten. Otetaan toi tuolta ja Intimate Neighbors. Jos muiden happiness laskee, niin se tarkoittaa, että tropikossa tyytyväisyys ehkä kasvaa. Noita raid pointsia mennään ihan pirusti, kun mä en koskaan muista käyttää niitä. Ja meiltä puuttuu cyber unitti. Tehdään sekin. Mä en kattonut, mitä siitä edes saa noita operaatioita, mutta ei sillä ole väliä, kun se puuttuu, niin se puuttuu. Foreign spies, rebels and criminals. Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Defense hate skill. Overwatch tower. Tääkin on joku uusi. Niin joo, muuten tuli tästä tornista mieleen. Meiltähän puuttuu varmaan kokonaan nämä. Yksi TV-asema täällä tropikossa kai on. Oh. Ja se on tossa. Mutta tuossa... Mikä se oli? En tiedä. Mutta meillähän... Mitä? Okei, katsotaan mitä toi olisi, mutta... meni ajatukset ihan sekaisin. Mä en tiedä, mikä ihme värinä pöydässä oli äsken. Hei! Or raise the approval of citizens. Me tarvitaan nyt avaruusohjelma. Millaispäin tää rakennus kuuluis olla? En tiedä, laitaan tollain. Meillä on taas sähköpula. Tää alkaa olla naurettavaa. Kuinka paljon sähköä tää tropiko vaatii? Mut nyt meillä on, hei, Cyber Operations. Additional server room, otetaan sekin sinne. Prestige mission. Hei, knowledgeilla voi tehdä tätä. Fate happiness of each citizen by one.
Okei. Okei, mutta... Penultimo has heard. It is now mitä? Well worth crossing the Bosphorus. Okei, okei, okei. Joo, mutta prestige mission. Okei, täällä on paljon vaatimuksia. Mä oon ihan pihalla kaikesta, niin kuin nyt ollut. Hei, meillä on toi convincing talki. Pleasure doing business. Hoidetaan se pois ja... tänkin voisi muuten siirtää. Tänne lähemmäksi noita. Täällä on kaikki valittaa. Nää on muuten kaikki ihan väärässä paikkaa nyt. Furniture. No elektroniksia saadaan vierestä, mutta muuten niinku tää on ihan... Ah, näitä on körnit loppu. Hydroponic plantation. Laitetaan tuohon. Pistetäänkö kaksi? Ei, pistetään yksi vaan. Yksi vaan. Mä en tiedä. Pitäisikään meidän vaan sallia niinku kaikkien... Kaiken vienti pois täältä saarelta. Täällä on meidän ihan naurettavat varastot. Ihan kaikkea sekalaista sontaa. Tai sitten kottoni esimerkiksi on yksi, mikä voisi olla. Mikäs näillä on ongelma? Öljyä. Hei, miksei öljytyömaat kiinnosta ihmisiä? Into the back of a truck so that you don't have to. Coming soon to a road near you. No, tilataan ulkomailta työntekijöitä. Nämä työmaat on vähän kaukana täällä sivussa. Mutta ei se mitään. Meillä on 3,5 miljoonaa vaan rahaa. Hei! Me ollaan saatu pirusti turisteja lisää. Mä en ihan uskonut, että nää täyttyis nää paikat. Mitä? Middle East hyökkää tällä kertaa. Varmaan niillä aseilla, mitä me ollaan toimitettu sinne pitkän aikaa. Smart furniture. Joo, ei kiitos. Sukar Toys. Planks Meat. Kaikki sopimukset on ihan persiistä nyt taaskin. Varmaan... Miksei kukaan tykkää, hei? Kaikki... Suhteet kaikki on niinku ihan surkeet. Venäjän parhaimmat. Mikäs on commercial mission? Prestige missioni vaan. Hei, me voitaisiin muuten pölliä jotain rakennusta taas. Pyramid of Giza. Increase construction rate of each construction worker by 50%, eli toi ihan surkea. Neuschwanstein Castle. Paremmat tourist ratingit kai. Vähän niinku kautta altaan. Temple of... Task increase efficiency of all plantation, hydroponic ja okei. Okay. Ei. White House. Edit activation and running costs are halved. Permanent plus 5 personal experience and helping foreign aid finances. Ei. White House. Tää kuulostaa niin kuin, joo. Ja toikin on hyvä. Toi. Ja, siellä ei saa laittaa. Olisiko QR-lla patrol? Ei saa. Onks täällä...
Miksei tää tee mitään? Mitä? Okei, se sekos. En tiedä. Plastics. Tällä sopimuksella voisi tienata paljon. Onko Plastics? Millainen tuote se on täällä? 3900. Mikäs täällä on ongelma? Ai niin, öljy, corn, joo. Eli vähän sakkaakin toi. The citizens are demanding elections. Ai. No mut hei, se on hyvä. Ai, religious on tippunut aika paljon. Mä luulen, että jos nostettaisiin yhteen supervaltaa vähän tuota välejä, niin voitaisiin saada hyviä export, noita export routeja. And I gracefully accept your love. You are my tropical. Know this, my people. I have nothing but contempt. Vois vetää industrialisationin tosta ja... We can plan far enough. Miksei toikin? That you are burning to hear the frank and honest Mut joo. Of the people of our great nation. Mä ajattelen, että se kottonihomma, niin se hoidetaan nyt sillä tavalla, että... The first three tropicans with half decent deals to offer will earn Laitetaan lisää tekstiilitehtaita. You, our beloved leader, as long as they sign the waiver giving away all exclusive rights. Mä en tykkää tosta, että nämä satamat on täynnä ihan niin kuin sinne kuulumatonta tavaraa. Coal, iron, steel. Or ticking time bomb to robot apocalypse. Canal Uno reporters will have the crucial answer soon. Täälläkin on kottonia 10 000. Mä en tiedä, pitäisikö vaan hetken aikaa sallia kaiken vienti pois tältä saarelta. Kaikki vaan päälle. Mitenköhän wool? Resource. Mitä? Mikä toi merkki on? Ahaa. Out of stock. Empty in stock. Okei. Mut siis... Okei. Hei, mut se wool. Mä en ennen näe kattonutkaan tätä valikkoa. Mikäs näitten ongelma on? Textile mill. Storing. En tiedä. No kai se sitä... Noin valikot on jotenkin vähän vaikeasti ymmärrettäviä. Ehkä pitäisi vähän paremmin perehtyä niihin, mutta... Hei, täällä on puolittunut kottoni. Mä en tiedä, kun tuolla uraanilla, niin kuin, mitä sillä niin kuin, voisi tehdä muuta kuin käyttää tätä ja ydinohjelmaa. Ja täälläkin on pommi. Flex muscles. Mutta toikin on ihan paska. Ei tuolla... Ja kun noi USA ja Lähi-itä, ne kuitenkin hyökkäilee tänne, niin tällä ydinohjelmalla, mitä väliä silloin? Mä luulen, että se estää niinku niitä hyökkäykset. Tää oli muuten huono homma. Nikkeli loppu. Taas tää pöytä niinku jotenkin värisi. En tiedä. Mikähän? Se ei oo toi kännykkäkö? Onkohan mulla joku toinen kännykkä tossa? Outoa. Mut hei, nikkeli on jo tosiaan nyt paha ongelma.
lähin esiintymä on täällä. Tuolla on yksi. Ja nikkeli, kun meillä on asetuotantoa paljon, niin... Niin. Niin sanoisin, että ei hyvä. Jos nikkelin tuotanto vähän niin kuin lakkaa, niin... Oho. Tuli kauhea tietosta. Laitetaan tänne metroasema ja... Sanoppas nyt. Electronic substation. Sähköverkko ulettuu melkein tänne asti. Laitetaan tohon quick buildin. Ai niin, mutta se ei auta. Sillä ei ole sähköä. Ai, metroasemillakin on kaksi tyyppiä aina töissä. Ja meillä on muuten, noho, työttömiä aika paljon. Okei. Mitenköhän tota... Pitäisi tehdä enemmän rahaa. Enemmän pitäisi tehdä rahaa vaan. Meillä on nyt 3,75 miljoonaa, eli vielä pitäisi 20 kertaistaa meidän painoin oikein. Hyvä. Ai niin, siellä oli se haistimen osa. Joo. Rahaa pitäisi tehdä. Mikähän tässä on niin kuin paras tapa tehdä oikeasti rahaa? China. Boats. Boats. Niitä valmistetaan jonkin verran. Täällä. Election is a landslide, presidente. The metaphorical kind, not the kind. Jos poutseja viedään noille kummallekin. Olihan ne molemmat eksportteja. Hyvä minä. Öljyä. Hides. Clothes. Vähän nyt on taas niinku surkeita nämä kaikki sopparit, mitä täällä on. Mutta mites tää Cloutin valmistus sujuu? Jossain tässä on myös se... se... Onko se... Fashion Cam... Nää on farmaceuticalsia. Kiva ääni niillä. Fashion Company, tässä. Eli... Hei, Fashion Company. Jos lainetaan meidän muotituotantoa. Joo. Hei, kun uraania, sit on pirusti varastossa. Toi. Ja laajennetaan textile mille ja siitä vaan niin kuin lisää vaan tätä tekstiilituotantoa. Mä haluan oikeesti, että se kottoni häviää joka täältä, joka satamasta, ihan täysin. Ai niiltä corn. Pitäisikö sitä tuotantoa vieläkin lisätä? Lisätään. This is Canal Uno. Ja lisätään muulin tuotantoa. Okei. Voittiko ne nyt sitten? Ei ole vielä tullut paikalle se rakennus.
Oho. Niin nämä valmistui justiin sen takia. Näillä on vähän ongelmia aloittaa tuotantoa ilmeisesti. Mitä? Ai, residential buildings. Mitä siinä sanotaan tarkalleen ottaen? Increase housing quality. Okei, okay, eli enpä tiedä. Tällä alueella kyllä voisi tehdä lisää näitä asuintaloja. Täällä asuu niin paljon näitä työntekijöitä nykyään. Tai siis työpaikkoja on, että en mä tiedä, ei täällä varsinaisesti asu ketään, kun ei asuintaloja. Mutta ehkä jos muutetaan sitä asiaa pikkuhiljaa tästä. Tehdään... Tuossa on toi... No niin. Torrentit the White House. Selvä. Selvä. Laitetaan siihen parking deckin. Tehdään tästä pieni asuinalue. Toi metroasema, niin siitä pääsee sitten kaikkialle. Uh-huh. Joo. No, sähköverkko saa vähän. Oho. Voi vitsi. Lisää vaan. Ei mitään, 200 megawattia, mikä puuttuu. No. Okei, okay, eli tämä katedraali ja tämä shopping mall, niin näille ei mene hyvin. Puolet pois väestä, niin ehkä sitten ne voidaan jollain tapaa pitää pystyssä. The building's outstock is full. Eli terästä ei käytetä tarpeeksi nopeeta. Niinku kumia, perhana. Oikeesti. Ei voi olla niin vaikeeta toi kumin tuotanto. Kolme lisää tohon. Eli tää on logistinen ongelma taas. Siellä on aika hyvin kumia varastossa nyt, mutta... Ja toi tilanne muuttuu koko ajan. Niin en sano suoraan mitään. Kun mä en tiedä yhtään paljonko niinku teamstereitä tarvis olla täällä. Tän kokoisella saarella jo. Pitäisikö tännekin tehdä Teamsteri jo? Ehkä pitäisi jotain vähän katsoa opasta netistä, että niin kuin mikä on toi... Paljonko niitä suositellaan oikeesti? Okei, lisätään maksimille toi. Hei, lähi-itä takavarikoitti mun henkilökohtaisia varoja. I came to see you as soon as I found these were available, Presidente. What do you think? Käytetään toi. What a great time to be alive. From future shock to road rage. Laitetaan taas, aijaa, laitetaan preissi niille, jolle voidaan. Ja se oli taas Venäjä mainosta. Voi vitsi. Olisiko nyt? Hitosti menee rahaa muuten tähän ihmisten perseen nuolentaan, mutta... Sellaista se diplomatia on. Lähetään delegaatio Kiinaan ja Lähi-itää. Ja näköjään Venäjällekin. USA ja EU sinne ei voida lähettää. Okei, toi on hyvä. Okei.
King of Light Meals. How does it feel, President? Kaksi China Standingia. Oikeesti. Tuohonko pitäisi rakentaa? Toivotaan, että se osuu oikeaan kohtaan. Furniture, boats, plastics, rubber. Hei! Import. Aika karu hinta. Mut tilataan vähän kumia. Koska oma tuotanto ei selkeästi ole riittänyt, niin... Koska noi tehtaat, jos ne pyörii ihan tyhjillään vaan, niin se on huonoin asia, mitä meillä voi olla. Tilataan puutakin ihan pirusti. Saadaan noi tehtaat pyörii. Näitä loppuu planksit. Mä luulen, että tarvitaan toinen tommonen. Skyscraper near... Ai niin, täällä piti käydä. Hoidetaan se vielä ja sitten heitetään tää... Jaksokin pakettiin. Oliko se toi venäläistä? Oli. Aini ja tää legalized substances on... Mitä se tekee? Religious standing menee alas ja konservatiiveillakin menee aika paljonkin. Otetaan speedway tosta ainakin. Now, I don't want to alarm you, but I'm going to need a rather... No tai ei ruveta laittamaan takaisin. I knew I could count on you. Päästään 4 miljoonaan kohta. Se ei ole paljon se, mutta... Mutta, se on jotain. Mutta eiköhän, hei, vedetään nyt tää... tupakka on tuolla. Vitsi. Tähän mä haluun tehtaita. Hitto. No, tupakkatehtaita sinne pari. Hitsi. Pitää laittaa nyt tää jakso pakettiin tästä ja... Ja. Ensi kerralla jatketaan rahan tekoa. Sitten... Hei, työvoimaresursseja olisi paljon kyllä. Et ensi jaksossa rakennetaan varmaan hitosti teollisuutta ja kaikkea lisää. Ne, olipa surkea. Mut joo, ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on bro.